Moikka! Mä oon Saara Laatukalusteelta ja mulla on tässä käsissä nyt jotakin ihan uutta, mitä mä ajattelin esitellä teille. Tänä vuonna Artek täyttää jo 90 vuotta ja tätä huikeata ikää tullaan juhlistamaan pitkin vuotta erilaisilla suomalaisten brändien kanssa tehdyillä yhteistyöillä. Ja nyt on selvinnyt, että tämmönen ensimmäinen yhteistyö on Muumien kanssa. Aika ihanaa. Ja tässä mulla olisi nyt käsillä tämmönen ensimmäinen Muumien kanssa yhteistyössä toteutettu tuote, eli kolmijalkainen Artek 60 jakkara. Ja tämä yhteistyö Muumien kanssa oli aika luonnollinen tapa aloittaa tämä juhlavuosi, koska samalla kun juhlistetaan 90-vuotiaista Artekkia, niin on tullut myös 80 vuotta kuluneeksi siitä, kun julkaistiin ensimmäinen muumikirja, joka oli nimeltään Muumit ja suuri tuhotulva. Tämä jakkara ei ole ihan semmoinen perinteisen koivun värinen, vaan tässä on yllä tämmöinen hunajapetsi, mikä luo vaikutelmaa niin kuin taisi jo kauniisti patinoitunut. Ja ton kauniin värin lisäksi tämä jakkara on muutenkin täynnä kaikkia ihania yksityiskohtia, jotka on laserkaiverrettu tähän jakkaraan. Eli nämä voi ihan sormella tuntea tässä jakkaran pinnassa. Ja näitä kuvia ja tekstejä löytyy niin kannesta, mutta sitten myös kaikista jaloista. Jokainen näistä kuvituksista ja teksteistä on poimittu tuolta Tove Janssonin omista varhaisimmista muistikirjoituksista ja muumitarinoista. Ja näitä muumijakkaroita on tulossa myyntiin vaan valikoidulle jälleenmyyjille ja niitä on saatavilla rajattu erä. Joten kannattaa toimia nopeasti, jos haluat tämmöisen itselle kotiuttaa. Nämä on tulossa myyntiin torstaina 23. ja meiltä löytyy näitä sitten heti varastosta.